vuosien 14 ja 15 taistelut ovat jääneet merkittävänä ajanjaksona Viking Norsin historiaan. Ne alkoivat, kun 96:ten epävakaa hallitus alkoi murtua. Huolimatta 95:sille kärsitystä tappiosta keväällä 14 oli 96:set valta-asemassa syksyllä 14. Loistelijan hallinnon takana piili kuitenkin sekasortoinen tila. 97 huomasivat, että vallassa olleiden 96:ten valta ei ollutkaan niin erehtymätöntä. 96:silla ei ollut yhtään selkeää johtajaa. He olivat heikkoja, tyhmiä ja ennen kaikkea vähäälyisiä. Niin oli jo meidän valtakuntamme, meidän dynastiamme kukoistuskausi takana. 97 alkoivat suunnitella salaista operaatiota, joka tulisi toteutettavan alkukeväästä 15. Tässä on vuosina 14 ja 15 biologian solu. Täällä 97 laativat heidän mahtavat neronleimauksilla tuotetut suunnitelmansa. Lopulta 97 suunnitelma onnistui lähes täydellisesti. Marssivat Helsinkiin, vapauttivat Viking Norsin oppilaat heidän hirmuvallan alaisuudesta. He tekivät historiaa. Taistelu oli verinen. Monet eivät selviytyneet. 96 ei nähty sen koommin enää Viikissä. Me 96-set saimme kärsiä omasta heikkoudestamme. Ysikutosten ja 97 välisen raaan sodan jälkeen myös muut pienemmät tahot alkoivat kiinnostua vallasta. Täällä olemme nyt saapuneet opiskelijakunnan-hallituksen raunioihin. Täällä tehtiin vuosina 14 ja 15 tärkeitä salamyhkäisiä päätöksiä. Vaikka oppilaskunnan hallituksella oli jo tuolloin paljon valtaa, oli se melko näkymätön päättäjäelin. Tuutoreilla oli valta vahvasti hallussaan. Heillä oli monia hyvin onnistuneita operaatioita, kuten joulukuun manifesti ja viikkiläisen kalenterin loppuun sijoittunut suuri toukokuun manööveri. Tämä kismitti erityisesti OPK:n hallitusta. Niinpä alkusyksystä 15 oppilaskunnan hallitus uuden vahvan johtajansa johdolla suoritti liikekannallepanon ja oppilaskunnan hallituksen huone remilitarisoitiin. He sovisivat paljon taitoja, joita olivat oppineet Hitlerjugentissä päiväkotiaikoinaan. Nyt oli aika aloittaa kilpavarustelu. Nyt olisi heidän aikansa toimia ja näyttää, mihin heistä olisi. Niin alkoi uuden salaisen operaation suunnittelu. Tarkoituksena oli iskeä täysillä panoksilla loppusyksystä 15 auditorion lavalle. Aikataulu iskulla oli tiukka ja välillä jopa oppilaskunnan hallituksen omat upseerit epäilivät iskun onnistumista. Näin mahtavan sotakoneiston pysäyttäminen ei kuitenkaan ollut enää mahdollista. Loppujen lopuksi isku onnistui oppilaskunnan hallitukselta melko hyvin. Tuhoa kylvi erityisesti heidän huippukemistinsä Cheng Cheng-Choxiin kehittelemä supermyrkky, jota jaettiin ruoka-avustuksina kansalaisille. Jotkut kuolivat, useimmat oksensivat. Oppilaskunnan hallituksen syksyn 15 iskun myötä tutorien ja oppilaskunnan hallituksen välille jäänyt kahina jatkuu edelleen. Tämä kylmä sota voi päättyä vain toisen voittoon. Nyt voimme havaita ympärillämme Albatrossi-aula, joka on saanut nimensä siitä kuulosta roikkuvasta Albatrossista. Mutta yksi iso mysteeri tähän aulaan on vielä liittynyt. Mitä on tämä iso musta laatikko ja mitä se päällä? Kukaan ei tiedä, mitä siellä on. Hei, siellä on pingispalvelu. Niin. Syksyllä 15 alkoi esiintyä myös muuta kahinaa, kun monet vähemmistöt nousivat barrikaadeille 97 nykyistä hallitusta vastaan. Syksyllä 15 alkoivat kapinallisliikkeiden suonissa alkoi vielä jo kiehumaan suorastaan. He tajusivat, että 97 tämä valta ei olekaan ehkä sittenkään täydellinen. Myöhemmin tämä tietenkin osoittautui aivan vääräksi olettamukseksi, mutta kuitenkin
näitä kapinallisliikkeitä alkoi ilmetä ja he alkoivat toimimaan entistä avoimemmin. Heidän tärkeimmäksi symbolikseen nousi vihreä peukalo, jossa luki 0% Jussia. Kapinallisrintamat taltutettiin kuitenkin tehokkaalla propagandalla. Myös väkivaltaa käytettiin. Ja siinä oli lyhyesti vuosien 14 ja 15 taistelusta. Ja seuraavan kerran me käsittelemme opettajien petoksista Viikinnorsissa.